Nyt valmis kohta syltyskebab. Eli syltyskebab, se piteleipä kohta valmiina. Eli pitäisi olla alla täällä on, pitäisi olla asiakas. Jos ei ole asiakas, on helvetin kallis. Ei kiinnosta, koska asiakas pitäisi olla melkein 10 euroja. Tampereella ei kukaan ole täällä tyytyväinen. Täällä pitäisi olla ammattilainen. Varmasti lähten asiakas täältä pois. Mutta ei saa haittaa, koska asiakas pitäisi olla iso ja hyvä. Kato. 3 kassike. Kiitoksia sulla ja nähdään.